Naispuolueen Simo Toini, te vastustatte sukupuolineutraalia avioliittolakia. Miksi? Jos nyt kerran aletaan laajentamaan avioliittolakia, niin olen sitä mieltä, että sitten täytyy olla mahdollisuus myös useampaan puolisoon. Varmasti meillä jokaisella on sellaisia hetkiä, että oman puolison pärstä alkaa pikkusen ottaa pannuun. Ja mä olen sitä mieltä, että täytyisi olla mahdollisuus ja laki useampaan puolisoon. Niin sanottuun varapuolisoon. Pitäisikö Suomen tukea EU-kriisimaita? Toistan edellisen kysymykseni. Eli pitäisikö Suomen tukea EU-kriisimaita? Nyt mulla vittu katos ajatus. Voisitteko vastata vielä kysymykseen? Jos tässä nyt joku tukipaketti tehdään, niin tuetaan sotiemme veteraaneja, noita harmaita panttereita, jotka olivat mukana isänmaamme sodassa. Simo Toini, oletteko te rasisti? En. Minä en ole rasisti. Tai ainakaan en yhtään enempää kuin tavallinen työssä käyvä, ahkera ja tunnollinen työntekijä. Että jos sanotte nuorta yksinhuoltajaa äitiä, joka tekee 4 työtä ja hoitaa 6 lasta, niin, ja sitä sanotte rasismiksi, niin sanokaa minua rasistiksi. Maahanmuuttokiintiötä on hissattava ylöspäin. Jaha, hissa, hissar, hissare, hade hissat. Hei, otetaanpa nyt se Portugalin tukipaketti tuolta takataskusta ja lähdetään sitä käsittelemään nyt ensimmäisenä kysymyksenä. Men det är inte så stor paket som du tror. Hiljaa! Puheenvuoroja jaetaan! Luomupuolueen Aino Vihermäki, vaalimottonne lyhyesti. Poljetaan sähköä ja sähkön hintoja. Siis takaisin esitellyisen aikakauteen. Jotakuinkin niin. Ja sitten poltettaisiin niinku kynttilöitä ja tuottaisimme kaiken ruoan itse. Men herregud, jag älskar Stockholm-herkku. Sveropuolueen Ulrikka Eklund, te olette kova keskeyttämään puheenvuoroja. Osaatteko keskeyttää niitä myös suomeksi ja mikä on teidän vaaliteemanne? Egentligen är det så att den som har kyky behöver inte tala så mycket. Ja kyllä minä suomikieli puhua osaan, kun tarve olla. Sveropuolueen vaaliteemana olla sommaren är kort, snart fiska bort. Aika vihamielistä, kun ottaa huomioon, että suomenkielisiä on täällä jotakuinkin 98% väestöstä. Agrikolan kielellä mennään. Sillä on pärjätty Raatteen tiellä ja Tali-Ihantalassa. Hei, muistuttaisin vielä siitä tukipaketista. Hei, ei tässä missään kielitoimistossa olla. Kielet riitelee. Me ei riidellä. Siis mitä riitelee? Ei riidellä. Kokemuspuolueen Yrjö Katajainen, onko teillä muuta vaaliteemaa kuin tuo etelä-eurooppalaisten konkurssipesien tukeminen? Toki yhdymme kaikki kokemuslaiset samaan mielipiteeseen siitä, että verotusta olisi kehitettävä sellaiseen suuntaan, joka tukee parempi tuloisten ansiotasoa, kuitenkaan sitten varsinaisesti pienentämättä siitä heidän varsinaisista tuloistaan. Myös vedämme yhtä köyttä siitä ideasta, että vähempituloisilta otettaisiin enemmän ja siirrettäisiin sitä sektorille, joka on parempi tuloista. Näin kasvattaen Suomen nettotuloa ja tällä tavalla sitten saamalla aikaan tämmöisen kehityskasvun, joka sitten tuottaisi niin paljon, että voisimme todellakin vaikuttaa Euroopassa EU-tasolla luoden lakeja ja säännöksiä, jotka tukevat sitten meidän omaa pientä ulkopolitiikkaamme. Vaalimottomme näin ollen on, että kokemuksella suurempiin tuloihin. Me poljetaan sähköä, mutta te köyhiä. Mä oon yksinhuoltaja 3. polvesta. Mitä mun suusta jää jäljelle teidän kaltaistenne jäljiltä? Humanius kunniaan! Hummus är så gott i Stockholm-herkku. Jag älskar den faktiskt. Oi maamme Suomi, synnyin maa. Saatana, perkele! Saatana, perkele! Yeah, what's up, man? What's up?
got money rolling, baby. Compliments by the Finnish taxpayers. Huomio! Ehdokas Katajaisen puheenvuoro jäi kesken. Holler at you, baby. Millä tavoin aiotte toteuttaa ajatusmallianne? Minä näytän. Tällä tavalla. Hei! Mikä tää meidän läppä on? Kun on Massi messissä ei oo onneton. Kouha kisko rikostaa vai mitä se on? Se on sun pikas pauksineen arvoton. Kosto vittu raitaan, menet että kaitaa. Armani kato paitaan, näyttele saitaa. Verotusta alas, vanne raha palas. Sitä tavara jununa, kulmuna ja hunaa. Tikkutakki päälle, linkit joka säälle. Monotonia riistäen, aina matikettu peno. Vuokrakäpät suohon, Jussi kuokkimaan tuohon. Vähempituloisilta otettaisiin enemmän ja siirrettäisiin sitä sektorille, joka on parempi. Simo Toini, oletteko te rasisti? If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the Gap patrol. Foes that want to make sure my casket's closed. Rap critics to say he's money cash holes. I'm from the hood, stupid, what type of facts are those?